Tässä kohtaa nyt sitten yleisö, teillä on mahdollisuus osallistua myös tähän meidän webinaarimme. Eli kaivakaa puhelimenne esiin tai tietokoneenne ja osallistukaa tähän seuraavaan kyselyyn. Eikö anteeksi, mistähän se nyt tuli? Eli meidän mentikysely. Eli näppäilkää sieltä tässä, menette sinne verkkosivuille www.menti.com ja näppäilette sinne tällaisen osallistumiskoodin, joka on 8962667. Ja kysymys kuuluu, että mitä sinä olet tehnyt kesätyörahoillasi. Ja siellä on muutama vastausvaihtoehto. Ja voitte sieltä sitten valita sen, että mikä parhaiten sopii teidän omaan elämäänne. Eli säästin myöhempää käyttöä varten, toteutin haaveeni, käytin hauskanpitoon, maksoin velkoja tai ostin rahastoja ja osakkeita, eli aloitin sijoittamisen tai sijoitin. Teillä on muutama hetki aikaa vastata, katsotaan kohta niitä vastauksia tässä. Mutta kerro vielä vähän, sanoit, että et ollut kauhean hyvä koulussa enää, mutta kuinka pitkälle sä oot käynyt kouluja? Mä kävin ammattikoulun, eli yläasteelta sitten se seuraava taso niin sanotusti. Kävin sisustus- ja verhoilualan koulut ja silloin mulla oli haaveena sisustussuunnittelijan pesti ja hain sisustusarkkitehtuuriksi jossain vaiheessa, kun koulut oli ohi, mutta en päässyt sinne ja seuraa aika nopea siitä sitten kariutui ja ne haaveet myös siinä samalla, että musiikki alkoi tulemaan pikkuhiljaa siihen aikoihin jo, mihin se todellinen into ja innostus sitten oikeasti oli, että ei mua oikeastaan kiinnostanut tehdä mitään muuta kuin musiikkia, mutta toki päivätöitä oli pakko tehdä ja muita hommia siinä samalla. Joo. Mikä sun toiveammatti oli sitten tämän sisustussuunnittelijan lisäksi? Vai oliko se sitten se? Mulla oli liikunnanopettaja. Okay. Oli yksi ja mä oon välillä vieläkin miettinyt sitä asiaa, mutta katsotaan mihin elämä vie. Että voi olla, että ikinä en pysty tommosilla aloilla ehkä välttämättä naamaan enää näyttämään, mutta katsotaan mihin elämä vie. Mutta se oli yksi semmoinen asia mikä kiinnosti paljon. No sullahan on duetto tämän erään kuuluisan poplaulajan kanssa, joka on myös hankkinut liikunnasta sen toisen ammatin. Kyllä. Ehkä hänen kanssaan täytyy tehdä jotain. Niin, alatte yhdessä personal trainereita siellä Espanjassa. Näin, kyllä. Joo. Olisiko nyt kysely jo tässä päättynyt? Siellä näyttää siltä, että säästin myöhempää käyttöä varten on nyt se, joka niin kuin eniten on kerännyt ääniä. Hauskanpito on siellä aika hyvänä kakkosena. Ja toi haave on kanssa. Mitäs ajatuksia sulla tulee noista? Siis mun mielestä toi on tosi makea toi. No ensinnäkin tuolla eka säästin myöhempää käyttöä varten. Toi on fiksua. Myös peliliikettä. Toki sitten se, että seisooko ne rahat vaan tilillä sitten. Niin. Vai olisiko ne jossain niin kuin kasvattamassa. Vähän poikimatta, mutta on toi fiksumpaa se kuin mitä minä tein. Ja toteutin haaveen, niin mulla meni enemmän tuonne toteutin haaveen ja käytin hauskanpitoa. Että mulla meni just mopohommia ja matkailuun ja tommosia, ostin sähkörumpuja ja muita. Että mulla meni niihin mun omat pennit. Ja sitten tuolla maksoin velkoja. No en ole kesätyöllä kyllä koskaan velkoja maksanut, mutta kyllä mä oon velkoja maksellut ja oppirahoja. Ja onko sulla ollut jotain pikavippejä? Ei ole pikavippejä ollut koskaan. Niihin en ole lähtenyt, koska ne on sitten tie, mistä et välttämättä pois pääse. Että on kokemusta silleen lähipiirissä, että on nähnyt sen viereltä, että siinä voi käydä hassusti sitten, että siinä voidaan tuhoa sitten kaikki sen ympärillä. Mutta kyllä mulla velkaa on ollut, siis mä just veljeltä on lainannut, enää ei tarvitse, mutta on ollut tilanteita, että on lainannut vanhemmilta veljeltä tai tällä lailla, mutta kaikki on hoidettu ja kaikki pitää hoitaa, että sillä se niinku kuitataan sitten se homma ja niinku, että ei kannata velkoja olla maksamatta. Ja sitten ostin rahastoja ja osakkeita, toi todennäköisesti olisi se fiksuin, mihin ne kannattaisi ehkä laittaa. Toki osa rahoista totta kai kannattaa käyttää haaveisiin ja muihin juttuihin, mutta nyt jos olisin tuossa tilanteessa, niin laittaisin osan poikimaan ja osan sitten ehkä siihen mopoon ja muihin juttuihin. Mutta
rahastot on nyt semmoinen tilanne, missä itse niin kuin pyrkii menee niihin suuntaan ja osakkeisiin ja muihin, mitä kaikkea, ne ei tietenkään ole ainoita lähteitä, millä sä voit rahaa laittaa holdiin tai kasvattaa sitä, että on paljon muitakin, mutta siinä on yhdet mahdollisuudet. Ja onhan siinä tietysti se arvonmenetyksen riski, joka täytyy näissäkin ottaa huomioon. On, ehdottomasti. Kaikessa on riski myös. Joo, kyllä. Mutta Aktian tutkimuksen mukaan suurin osa suomalaisista suunnittelee talouttaan vain kuukauden verran eteenpäin. Ja harva maksaa tämän tutkimuksen mukaan jaksaa edes miettiä vuoden päähän saati pitempään, että miten pitkä aikajänne sulla on sun oman talouden suunnittelu? Mun talouden suunnittelu, se mitä mä oon ajatellut, niin on ihan eläkepäivät. Milloin mä nyt sitten jäänkään eläkkeelle. Riippuu ihan myös siitä, miten tämä homma tuo mulle sitä niin sanotusti rahaa ja miten mä osaan käyttää sen rahan. Että se on mun tavoite kyllä, että sillä luotaisiin se niin kuin pitkä way. Ei vaan mietitä vuosi kerrallaan tai kuukausi kerrallaan, että ihan nyt tähtäin sinne niin kuin pidemmälle suoraan, koska se helpottaa sitten jo tästä päivästä asti sitä rahan käyttöä. Ja vielä siinä on paljon tekemistä siinä asiassa, että vieläkin voisi tehdä fiksumia asioita. Ja sitten toisaalta kyllä tuo sellaista taloudellista turvaa, että jos sulla on niin kuin talous tietyllä, että sä oot suunnitellut se jotenkin pitkällä kantimella, niin se antaa sulle myös sitten vapautta toimia taiteilijana. On, ja sitten mä huomasin semmoisen jutun tuossa korona-aikaa, että kun se iski ja yhtäkkiä sä oot silleen, että sulla loppuu duunit ja kaikkea, sulle ei säästös yhtään, niin mieti siinä, kun sä asut omillaan ja tällä lailla, niin kyllä siinä vähän sormisuussa on, että mitä tehdään, niin kyllä itsellä niin kuin yksi vinkki nuorille on se, että oikeasti säästäkää sitä niin kuin fyrkkaa ja pitäkää niin kuin joku raha jossain valmiina, että jos tapahtuu jotain ja älkää ottako sitä, että pitäkää sille, että se on siellä vasta siinä vaiheessa, kun on hätä. Että sitten jos sulla on hätä ja sulla ei ole sitä, niin sitten on vielä isompi hätä. Et se on kyllä yksi sellainen, minkä on oppinut, että se kannattaa holdata niin kuin tietty summa jonnekin. Sä pystyt vaikka maksaa puolen vuoden vuokrat sillä rahalla tai mitä tahansa se sitten onkaan, mikä helpottaa sitten. Ja varsinkin tämä taideala, niin ei koskaan tiedä, onko se ensi vuonna ollenkaan enää keikkoja tai vaikka että on, mutta koskaan ei voi tietää, mitä tässä tapahtuu, niin sen takia se kannattaa aloittaa siinä tilanteessa, kun sä alat huomaa, että se alkaa tulemaan, niin sitten järkevästi pelaa sen, jotta sä voit lepää jonkun kuukauden myös ja niin kuin nostaa palkkaa firman tililtä ja muuta. Että jos sä tuhlaat te kaikki, niin sit sä et paljon, niin kuin, sulla ei ole aikaa tehdä levyä tai ehkä reissata ja ottaa vähän omaa aikaa. Sit sä pitää olla koko ajan keikoilla, jos sulla menee kaikki, mitä tuleekin. Et se on parempi, että siellä on sitä hollissa, koska artistitkin pitää keikkataukoja, vuoden, 2 tauko, niin todennäköisesti niillä on säästössä se raha, millä ne pystyy tehdä sen jutun. Niin just, joo. Et siinä mielessä ei kannata niinku miettiä niitä isoja yksittäisiä keikkaliksoja tai rojalteja tai whatever, koska niinku, niillä täytyy sitten kustantaa sitä pitkän tähtäimen elämistä. Se on just näin. Ja meilläkin on nyt tarkoitus se, että meillä on paitafirma tai myydään niinku kääriä fanikamaa, niin se on vähän niin kuin mietittiin Broidin ja sitten ketkä siinä on messissä, että se olisi meidän semmoinen eläketili niin sanotusti, että se on 4 Pekkaan se tili ja pelataan sillä hyvin, niin hyvin kuin pystytään. Ja se olisi sellainen pitkäaikainen niin kuin säästötili ja sitten on kaikki muita tilejä, mihin sitä rahaa mahdollisesti tulee, on sitten, että toi on sitten se tili, mistä nostetaan sitten vaikka se 3 tonnia kuukaudessa tai mikä se rahasumma sitten onkaan ikinä. Joo. Palataan tähän vielä hetken kuluttua niin kuin tarkemmin tähän yritysmuotoisuuteen ja tollaiseen, mutta kerro vielä sun sitten ammatista, että miten tämä missä vaiheessa musiikista tuli sulle ammatti? Musiikista tuli oikeastaan ammatti, tai milloin mä tiesin, että siitä tulee mulle ammatti, oli sen jälkeen, kun tuli toi UMK-homma. Ja mä tiesin, mikä biisi meillä on taskussa, niin mä olin 100% varma siitä, että nyt lähtee ja lujaa. Ja mä sitä ennen muokkasin asuntokuvia, mun broidille hän otti ne kuvat. Ja jouduin sanoa jossain vaiheessa, että mulla ei ole aikaa enää tehdä tätä, että mun on pakko nyt keskittyä tähän musahommaan kokonaan. Ja toki silloin sitä rahaa ei vielä tullut, koska ei päässyt keikoille, mutta piti reenaa UMK:ta ja mahdollisesti Euroviisuja varten. Niin mä laitoin kaiken ajan siihen, mä tiesin, että nyt tää lähtee. Ja sit kun oli UMK ohi ja alkoi vetää keikkaa ja huomasi sen kalenterin, paljon sitä keikkaa on, niin
sitten se oli siinä se homma, että se oli, että okei, tämä oli tässä nyt, että nyt tämä on niin kuin ammatti. Ja sanotaanko näin, että tämä on ollut myös puoli ammatti mulla jonkin aikaa silleen, että on vedetty yksittäisiä keikkoja ja muita. Et on ollut kuukausia, milloin olen pystynyt elättämään niin kuin ennen jo UMK:ta niin kuin musiikilla itseni kyllä. Mutta sitten on ollut kuukausia, että ei ole tullut penni hyrrää. Niin todennäköisesti niitä kuukausia on ollut enemmän kuin niitä kuukausia, että sitä rahaa on tullut. Et se vaatii just niitä säännöllisiä keikkoja ja muita systeemejä, jotta niin kuin pystyy jättämään arkiduunit ja muut sitten veksi. Eli sä oot tavallaan rahoittanut sen sun taiteilijuuden sit tekemällä hanttihommia tai muita hommia. Kyllä. Joo. Kyllä. Mä pitkään myin keittiöitä ja suunnittelin keittiöitä ja siinä samalla tein musiikkia tämän nykyisen tuottajan kanssa ja siellä painettiin hommia ihan aamuun asti ja samoilla silmillä välillä duunia, mikä ei toki ollut järkevää, mutta oli pakko, niin kun, jos halusit elättää itsesi ja maksaa sun vuokrat, niin sun oli pakko käydä jossain toisessa duunissa ja siitä duunista lähteä sitten studiolle äänittää musaa ja toivoa, että ehkä joskus tää lyö leiville. No miten sä oot tuon sun tyylin kehittänyt? No aikaisemminhan mulla oli se koko keltainen asu. Joo. Ja sen ajatus lähti siitä, että jotain hullua täytyy kehittää, koska itsekin pidän itseä sisäisesti semmoisena tyyppinä, joka tykkää rikkoa rajoja ja näyttää kaikille, että elämä ei ole niin vakavaa. Niin aluksi oli keltainen ja sitten oli pottatukka ja sitten kun tuli UMK ja Euroviisun jutut, niin pottatukka säilyi, mutta tuli sitten vihreä bolero ja piikkihousut ja vihreät housut ja tällä lailla, että paidattomuus on ollut mulle semmoinen, mitä mä oon tykännyt keikoilla rokata, että ilman paitaa, niin sen takia mulle tästä puuttuu osa palasista sitten ja ei ole oma idea tämä bolero kyllä, että siitä annan iso kiitoksen kyllä sinne UMK-tiimiin, jotka sitä lähti suunnittelemaan, että he kyllä loi aikamoisen jutun myös. Niin sulla on paidaton riehu ja se, mikä sun niin kuin somepresenssikin on. Kyllä. Ja se tulee suoraan keikoilta. Okei. Joo. Ja siellä, miten paljon sulla oli seuraajia ennen UMK:ta tai ennen Euroviisuja? Olisiko ollut 5,500 about-rallaa. Ja nyt niitä on kuinka paljon? Joku 540 jotain varmasti. Niin just. Joo. Et kyllä se vähän kasvoi sitten. Joo. Et kyllä se on jotain tämmöistä markkinamiehen osaamista myös on olemassa. Jotain on tehty niin, oikein. Osaat brändätä itseäsi. Joo, ja mun mielestä ehkä semmoinen, että ei ole liian tyrkky niin kuin myöskään. Että tekee vaan omaa juttua ja silleen ei kuuntele hirveästi, tiedätkö, silleen sitä huutelua tai sellaista, niin kuin, että sun pitäisi tehdä näin tai sun pitäisi tehdä näin. Että tekee just se, mikä itsestä tuntuu hyvältä. Ja jos joku nyt sattuu pahoittaa mielensä tuosta jutusta, niin sitten ehkä pyytää anteeksi tai ei pyydä antaa mennä eteenpäin. Toki asiahan on niin kuin silleen, että jos on tehnyt oikeasti väärin, niin silloin täytyy pyytää, mutta semmoisia, nykymaailman tilanne, niin eteenpäin. Just näin. Sitten päästään tähän sun parikymppisyyteen, eli niin kuin ollaan jo aika paljon puhuttukin. Tässä nyt on vielä yksi kuva näin. No joo, toi on oikeastaan, tää on oikeastaan ulkomailla. Me ollaan ulkomailla Thaimaassa, niin kuin sanoin, tästä perhe tykkäsi niin kuin reissata, niin siinä oltiin mutsinkaan ja sitten veljenkaan ja siinä näkyykin Metallica ollut meillä iso osa. Musiikki on ollut myös teepaidan muodossa päällä. Että ja sillä on tämmöinen ihana vaaleanpunainen Lacoste. Joo, silloin oli fruittari-aikaa. Mä rokkasin sitä ja luulin olevani cool poika, mutta aika ressukalta tuo ukko tuossa näyttää. Mutta ei siinä mitään, ajat muuttuu ja ajat menee eteenpäin. Aika söpöjä olette minun silmissäni. Mutta ollaanko tässä nyt jo 20-vuotiaana? Siinä ollaan ytimessä lottoamassa. Ytimessä, joo. No nyt ollaan siellä päädyssä, missä ei kannattaisi nimenomaan olla. Et toki on tilanteita, että jos se pysyy kohtuudella, niin sittenhän tuommoista asiat on tosi fine, mutta siihen tuommoisten pelijuttujen varaa ei kyllä pidä laskea yhtään mitään. Että on ollut tilanteessa, milloin ehkä niinku palkka pelattu pois ja sitten ihmetelty, että millä hoidetaan muut jutut. Ja toi oli sitä aikaa, kun mulla leikattiin paksusuoli pois ja ei ollut muuta tekemistä, niin sitten hain jonkinlaista tyydytystä sitten noista peleistä ja muualta, että jotenkin sai pidettyä itsensä tässä elävien kirjoissa ja ajatukset silleen, että tekemistä niin sanotusti, että
Tämä on tuosta sellainen unelma, että siis pienellä rahalla voit saada rikkauksia. Kyllä. Ja en myönnä sitä, etteikö joskus olisi pienellä rahalla joku iso voitto tullutkin, mutta semmoisten asioiden varaa ei koskaan kannata jättää asioita tai sillä lailla, että noi on asioita, että noi voittaa kyllä yleensä aina. Mä oon itse sitä mieltä, että jos tommoset jutut ei tuo sulle, niin kuin, toki oli se 5 eurosta tai 10 eurosta viikossa, jos pelaa, niin no, kaikki voi miettiä sitten, että joku voi laittaa sen sitten alkoholiin tai muuhun asiaan tai tällä lailla, mutta jos tuosta tulisi ongelma, niin siinä vaiheessa se homma kannattaa lopettaa ja siihen ei kannata laittaa, eikä kannata kyllä pelata ollenkaan. Et ennemmin laittaa sitten sijoituksiin tai muihin, et ne on takuuvarmoja, yleensä niin kuin, riippuu toki sijoituksesta, mutta noi on ihan arpaa. Ja se on tavallaan, sijoittamisessakin on se riskin käsite hyvin tärkeä, että mihin sä paat rahan, että minkälaista riskiä olet valmis sietämään. Että tässähän se riski on äärimmäisen suuri juuri sen koko rahan ja potin menettämiseen. Se on pelkkää riskiä toi homma, ja mä tiedän itsekin niin kuin oman nuoruuden, ja mä muistan 15-vuotiaana sai silloin pelata noita, niin silloin aloitin niin kuin pelailujutut ja tällä lailla, mutta kyllä siinä välillä miettii, että voisi ehkä johonkin järkevämpiäkin laittaa ne. Et jos ne rahat oltaisiin laitettu oikeasti johonkin sijoituksiin tai muihin, niin kyllä sitä rahaa olisi nyt enemmän kuin silloin. Tai niin kuin, että kaikki ei olisi mennyt. Että kyllä tonne menee, mutta välillä tuleekin, mutta siihen se varaa ei pidä laskea. Rahapelit on varmaan enemmän semmoisia niin kuin unelmia varten. Ja ehkä se hyppy siihen, että jos olet niin kuin ihan täysin niin kuin tyhjä tasku, niin siihen niin kuin rikkauteen on kuitenkin liian iso, että se tähtäin kannattaisi ennen olla siinä taloudellisessa mielenrauhassa. No siitä veikkaa, että sitä varten nuo pelit on tehtykin, että harvemmin ehkä ihminen, jolla ei ole taloudellista, tai taloudellisesti asiat on hyvin, niin harvemmin ne ehkä niin kuin pelaa silleen niin kuin riippuvuusmielessä, että kyllä sitten mennään enemmän niin kuin, että mennään siitä niin kuin peruskatosta alaspäin, niin sitten toi on se keino, millä sä mahdollisesti rikastutkin, mutta kun siellä, et sä rikastu todennäköisesti. Et se on niin kuin luotu vaan meille, että toi on aika, jollain tapaa, jos tuommoisen pystyy pitää kontrollissa, niin on ihan hauska juttu väliin käydä lätkäpelissä ja laittaa se joku pikku lappu, mutta itse silti on sitä mieltä, että jätä sekin väliin, mutta kukin tekee omat ratkaisunsa, että viihdettä on erilaista. Kyllä. Että ongelma pitää tiedostaa. Juuri näin. Sen Aktian tutkimuksen mukaan nuorista aikuisista yli puolta ahdistaa oma taloustilanne tällä hetkellä. Ja säkin olet tässä vähän aika selkeästi jo sanonut, että suakin on ahdistanut se. On joo, kyllä. Ehkä tällä hetkellä nyt alkaa olemaan niinku sellainen helpotus rahallisesti omasta niinku tulevaisuudesta. Toki nyt nimenomaan kaikki on itsestäni kiinni, mutta se, että uskon kyllä, että kaikki hoidetaan fiksusti, mutta jos mennään vuosia takaperin, niin kyllä ahdistus oli hyvin iso ja mietin jo, että pitääkö muuttaa takaisin porukoille ja mitä kaikkea, mutta mun lottovoitto tapahtui musiikin kautta ja omien unelmien kautta ja ne ei tapahtunut noiden pelien kautta lottovoittoa ja sitten yhtäkkiä niinku pärähti muualle. Niin, että kyllä se tuli ihan muiden juttujen kautta, mihin suosittelen, että jengi myös panostaa ja tällä lailla, että unelmien eteen tekee duunia. Mutta joo, on ollut tilanne. Siihen omaan osaamiseensa. Kyllä, just näin. Ja sitä ei aina pidä myöskään miettiä tai verrata, että toi naapuri tekee ton verran rahaa tai toi naapuri ton verran. Ja kun musta tuntuu myös, että monesti ihmisillä se ajatus, vaikka kun ne menee sieltä niin kuin koulusta hyppää toiseen, että mietitään se työpaikka vaan rahan takia ja mun mielestä se on nimenomaan väärä kela. Mä en sano, että se on väärä, mutta mun mielestä se on väärä kela. Että kyllä se täytyy, mä näkisin näin, että kyllä se täytyy lähteä intohimosta ja rakkaudesta, koska jos sä vedät tuolla 60 vuotta painas hommiin, niin jaksat sä herää aina sinne duuniin ja vaikka sä saat sen kivan palkan, niin onko se sen arvosta sit lopulta? Et kun pienellä rahallakin sä pystyt pelaamaan itsellesi niin kuin pitkällä tähtäimellä, että kaikki ei mene.
Et se ei aina katso sitä, että kun joku voi miettiä, että no tuolla jää 5 tonnia, mulla vaan 2 tonnia, mutta kyllä sä pystyt siitä 2 tonnistakin oikeasti laittaa rahaa. Et tsekkaat vaan vähän missä asut ja mitä ostelet. Et ei se katso sitä, että sun pitää tienata tosi paljon, jotta sä pystyt sijoittaa, koska musta tuntuu, että tällä hetkellä ihmiset ajattelee, että sijoittaminen ja muu on vaan ne kenellä on rahaa, mutta ei se ole sillä laillakaan se asia. Totta kai jos sulla on enemmän rahaa, niin sä pystyt tekemään voittoa isommin, se on ihan, näin se vaan menee, mutta jos sä pystyt aloittaa pienellä rahalla tekemään asioita, niin jossain vaiheessa sä ootkin se tyyppi, mutta se vie vuosia. Parikymppiä riittää jo siihen rahasta säästämiseen. Just näin. Ja siihen suurimmalla osalla meistä on rahaa. Just näin. Kyllä on. Juuri näin. Milloin sä muutit pois kotoa? Mä olin olisikohan mä ollut 8-19 niin, kuitenkin aika nuorena. Joo. Kyllä mä nuorena lähdin ja siinä mulla kävi vähän se heikko homma vaan, että kun mä lähdin omilleen, niin mulla alkoi just pahimmat vaiheet muun muassa sairaustilanteessa ja muualta, että jouduin lopettaa kaikki duunit sitten pois ja rahaa tuli lähinnä sitten Kelalta ja muualta, mistä saatiin apua sitten, että ei sitä rahaa muualta tullut, että silloin oli myös aika heikossa jamassa. Mutta kyllä silloin mietti terveyttä enemmän, että kunhan saanut itsensä kuntoon, että se raha oli toissijainen asia. Niin, ja kyllähän tuossa tapauksessa niin kun hyvinvointiyhteiskunnan tehtävä onkin just niin kun tätä varten olla olemassa, että kun nuori ihminen sairastuu, niin saa hänet takaisin jaloilleen. Ehdottomasti. Mutta sä oot asunut vuokralla koko ajan? Joo, mä oon asunut koko ajan vuokralla ja mahdollisesti tavoite on, että ensi vuonna sitten olisi oma luukku jostain. Joo. En tiedä mistä, jostain rauhalliselta paikalta. Toki täytyy katsoa nyt taas, kun korot ja muut ei vähän helpommasta päästä tällä hetkellä. Mutta katsotaan, mikä tilanne on sitten. Mut sinne tavoitella. Se on yksi iso haave ja niin kuin sellainen, että on sitten se paikka niin kuin oma mesta. Oli se sitten rivitalon pätkä tai omakotitalo tai muu. Juuri näin. Nyt voitaisiin ottaa Menti 2. Eli seuraava yleisökysymys. Eli taas voitte ottaa sen puhelimen esiin ja ruudusta näkee ohjeet, minne mennä siellä netissä ja näppäilette sen koodin sinne saitille. Osallistumiskoodi vielä luen sen uudelleen, eli 8962 Osaan nämä numerot näin hyvin, koska olin nuorena pingoemäntänä töissä. Oho. Mutta eli nyt seuraava kysymys kuuluu, että mihin säästät? Ja vastausvaihtoehdot ovat asuntoon, johonkin isompaan hankintaan, pahan päivän varalle, autoon, matkaan, ei jää rahaa, en tiedä mihin voisin säästää. Ja hetken aikaa saatte siellä vastailla. Muistatko sä, Jere, mikä sun ensimmäinen iso hankinta oli? Sä puhuit moposta aikaisemmin. Joo, mopo oli yksi, mutta oliko se ensimmäinen, mikä oli? Mä ehkä enemmänkin laskisin sähkörummut ehkä isommaksi kuin mopon, koska se mopohommakin meni meillä sillä lailla, että se oli eka veljelle, se tuli mulle ja sitten mä vaihtelin sitä mopoa muihin mopoihin ja tällä lailla, että mutta mulla meni rahaa, kun tykkäsin maalailla sitä mopoa, niin ostin kaikkia maaleja ja tilailin netistä kaikkia osia ja kyllä loput meni sitten. Joo, siellä alkaa vastauksia tulemaan. Sieltä nousee yksi aika selkeästi kyllä. Pahan päivän varallekin oli yksi vaihtoehto. Tähän vaikuttaa, että meillä on hyvin fiksua yleisöä. Joo. Ja ei se asuntoonkaan säästäminen huono vaihtoehto ole. Että kyllähän Ei todellakaan. Monella suomalaisella se isoin varallisuuserä on just se oma asunto. Kyllä. Mullakin oli se aspi ja sain hyvin kerrytettyä sinne, kunnes tuli tilanne, että joutui valitettavasti tyhjentää sen ja se oli kyllä virhe, mutta jouduin tekemään sen ja ne rahat nyt on jossain tiellä tuntemattomilla, mutta suosittelen kyllä aspia. Se on kyllä tosi hyvä.
Joo, ja 15-vuotiaanahan saa jo avata asti. Mä avasin sen silloin heti, tai mutsi sen hoiti, mutta sinne jäi joka kuukausi sitten, tai välillä jäi kuukausia, ettei laittanut, mutta oli sitten 100 euroa, 50, ja välillä pystyi vähän enemmän laittaa, ja sillä lailla yhtäkkiä se sitten mulla oli parhaimpina, olikohan mulla 12 tonnia oli siellä, kumminkin sain sen verran säästettyä, ja tällä lailla, mutta ne on mennyt. No, mutta onneksi sulla on vielä pitkä ura ja näin edessä. Että eikä tommosia asioita, ne on tapahtunut ja niistä pitää ottaa opikseen ja kaikki me tehdään täällä asioita ja toivotaan, että ne asiat mitä tehdään niin vie jonnekin hyvään sitten. Että. Ja sitten just isommat hankinnat ehdottomasti, jos on jollekin isompi hankinta voi olla vaikka keittiöremontti esimerkiksi ja tällä lailla, mikä taas ehkä voi olla oman ajatukseni mukaan myös ehkä asunnon arvoon nostattava asia, että jos sen tekee myös sillä mielin, että mikä saattaa pistää sitä sitten. Auto on kyllä pahin mahdollinen. Se on kyllä vain semmoinen, että sen ajaa ulos kaupasta niin se on siinä. Arvo laskee. Niin. Mutta myös itsekin olen huomannut sen, että tällä hetkellä tarvii auton että se on ihan mahdoton, että sitä ei olisi. Niin. Ja se on tosi ymmärrettävää, että ihmiset on pakko. Ehkä siinä aletaan nyt sit miettiä siihen, että minkälaiseen autoon sä sen rahan laitat. Että ostat sen uuden ja ajat tallista ulos ja 10 tonnia lähti siitä sitten pois, vai ostat semmoisen perusvarman, minkä se arvo ei tipana hirveästi. Sulle ehkä menee sitten huoltoihin ja bensoihin rahaa. Mutta se on sitten semmoista. Mutta niin kauan kannattaa olla kyllä ilman autoa, kun pystyy olla. Niin, mutta kyllähän monet Suomessa joutuvat auton niin pitkin välimatkoja, töitä ja kaiken on, ja se on pakollinen silloin se juttu. Joo. Ja matkaan ehkä, siellä on matkaa, niin on niitä juttuja, mitä mulla oli ollut tosi niin kuin monta vuotta, että on säästänyt matkoihin rahaa. Mutta on sekin tavallaan omaa henkiseen hyvinvointiin ja jaksamiseen. Tässä tullaan just näihin asioihin, että ei ole mun mielestä niin kuin väärin loppupeleissä mikään noista tietyllä tapaa se asia, vaan se ehkä se suhteuttaminen sitten, että onko sulla sitten se joku kumminkin raha, minkä sä edes jonnekin laitat, tiedätkö, ettei se kaikki mene nyt siihen matkustamiseen tai muuhun juttuun. Että toisaalta joku voi elää se, että kerran täällä ollaan ja kaikki mitä tulee niin menee, mutta no, kaikilla meillä on omat ajatukset asioista. Mutta sitten kun sä ootkin siellä eläkkeellä ja sulla ei olekaan rahaa, niin sit kyllä ärsyttää. Niin, just näin. Siinä on niinku pari juttua. Joo. Mutta sitten päästään tähän ruuhkavuosiin, eli siihen, missä sinä nyt, siellä on edelleen vielä yksi. Tässä on vanha. Tämä on 2006, kohan tämä oli, mä olin menossa Provinssirockiin. Tänä vuonnahan mä olin siellä päälavalla esiintyin, mutta tossa mä olin menossa katsomaan vielä. Okei. Leirintäalueella oltiin. Joo, mutta tytöt seuraa mukana ja näemmä. Ja tytöt seuraa mukana. Mikäs auto siellä on takana? Meillä tuossa itse asiassa Fajan auto, Fajan Mazda, ja sehän meni rikki tuolla. Joo, se meni rikki tuossa matkalla sitten. Joo, Faja on ollut Mazda-miehiä aina. Joo, no se on perusauto. Se on auto, se on tosi perusauto. Meidän perheessä ei ole kyllä ikinä mitään niin sanotusti hienoja autoja. Tai en väitä, että toi on hieno, vaan puhun ehkä semmoisia niinku semmoisia autoja ei ole kyllä ollut koskaan, että niihin ei ole rahoja halunnut laittaa. Joo. Nyt mä otin vahingossa jo seuraavan mentin. Tässä pitäisi saada Jerestä kuva. Tässä on nyky-Jere. Vessaselfie, onko tämä joku sun Tinder-kuva? Ei. Tinderissä aika paljon vessaselfieitä, olen kuullut puhuttavan. En omista enää Tinderiä, en ole siellä, mutta miksei voisi, jos Tinderissä olisi, niin tommonen käyttää, mutta toi on itse asiassa, oltiin syömässä Gaitsinissa tuolla, mikäs tää nyt on, tämä Palasessa syömässä. Ja miksi ton kuvaa halusin laittaa, niin on se, että niinku vaikka, toi luukki, mikä tossa on, niin mä oon todella harvoin tommosella niinku tossa asussa ja ehkä toi on semmonen, että jos kerran vuoteen pääsee syömään hienosti, niin sit laittaa sen vähän siistimään asun ja fiilistelee sitä tyyliä, mutta en muuten niin kuin pyöri tollasena kylillä, että aika mun mielestä pukeudun välillä tosi rentusti ja semmoiseksi, että en lähde niin kuin leijumaan niillä jutuilla, mitä tietyllä tapaa on tai vois olla, että mun mielestä niin kuin toskin katsoo asua, niin penniikään en ole tosta maksanut tai muuta, että siinä se on, että kaiken voi tehdä omalla tavalla, että
Mutta myös niin kun näkee paljon tätä, niin kun, että on kauluspaita ja puvuhousu ja tuommoista, että niin ehkä niin kun, että joku voi heti ajatella, että tällä on rahaa tai tällä on jotain, niin halusin vaan sen takia tuoda se, että ei se aina kerro sitä se asia. Että, niin. että kun joku miettii, että on hieno pukutyyppi tai joku, niin se voi olla ihan perusduuneissa käyvä tyyppi. Juuri näin. Joo. Siinä, missä me kaikki muutkin. Joo.